Niin, hyvät katsojat, seuraatte juuri jääkiekon maailmanmestaruuskilpailujen välieräottelua Suomi-Ruotsi. Ja sen kolmannen erän viimeisiä sekunteja nyt on mitalipelipaikka kyseessä. Otteluaikaa on jäljellä enää vaivaiset 40 sekuntia. Ja Suomi johtaa ottelua edelleen, mutta mahdollisimman niukasti, eli 4-3. Mutta Ruotsi hakee vimmatusti tasoitusta. Ja siinä onkin Suomi poikaa kyllä pyöritetty jos enemmän kuin lääkäri määrää. Ai, ja nyt Ruotsi tekee sen, mitä olemmekin jo pelon sekaisin tunteen odottaneet. Ruotsi ottaa maalivahdin pois, kyllä. Tommi Salo luistelee vaihtoaitioon. Kyllä nyt näyttää vaaralliselta. Ruotsi on aikaisemminkin juuri näistä erikoistilanteista aivan ottelun viime sekunneilla niin monet kerrat syöttänyt meille Suomen kansalaisille sitä karvasta kalkkia. Nyt malttia pojat, maltillisesti ja pääkylmänä, niin hyvä tästä vielä tulee. Ja kiekko putoaa jäähän laidalla Sundin. Forsberg, Sundin. Ja saa kimppuunsa Karalahden ja pelikatko. Ai, ja nyt Ruotsi tekee sen, mitä tässä ehkä eniten pelättiin. Ruotsi ottaa puolustajat pois. Ai, ja otteluaika on jäljellä 30 sekuntia. Nyt jos koskaan näyttää vaaralliselta. Nyt taistelkaa pojat kaikki peliin. Ei anneta Ruotsin taktikoinnin loppurymistyksen hämätä. Ja Sundin voittaa aloituksen. Forsberg, Sundin. Syöttää Forsbergille. Takaisin Sundin. Ja nyt pitäisi kyllä päästä väliin. Ja tuomari viheltää pelin poikki. Aha, juu. Siellä onkin Suomen maali siirtynyt pois paikaltaan. Ja numerot edelleen nuo kutkuttavat 4-3. Kun ottelu on enää raastavat 20 sekuntia jäljellä. Eikä. Kyllä, tässä vaiheessa Ruotsin valmentaja Kent Forsberg ottaa kaikki keinot käyttöönsä. Forsberg ottaa laitaa hyökkääjätkin pois. Kyllä nyt näyttää leijonien kannalta niin vaaralliselta, että nyt peukut pystyy siellä kotikatsomoissa. Nyt tarvitaan kaikki se Suomen kansan tuki. Ruotsi ei selvästikään tule antamaan meille mitään ilmaiseksi. Ja pelikäynti. Sundin kiekko, ja laidan kautta Sundinille, ja paha kiekko menetty, Sundin kaatuu! Suomi pääsee nopeaan hyökkäykseen, 3-1 vastaan! Nyt maali taikka kaksi pojat, kiekko tyhjää maaliin, ja Lehtinen laukoo, ja tolppaan! Siinä oli ottelun ratkaisu lähempänä kuin olisi. Kiekko kimpoa tolpasta suoraan Sundinin lapaan. Ja Sundin pääsee vastaiskuun. Ja Sundin ei erehdy. Sundin tasoittaa odotetusti pelin 4-4. Tuo tason ammattimies ei tuollaista paikasta erehdy. Vain 3 suomalaista oli häntä vastassa. Ei siinä ollut mitään mahdollisuuksia. Matt Sundin tasoittaa odotetusti ajassa 59-58 pelin 4-4. Ai, nyt jos koskaan tarvitaan sitä talvisodan henkeä. 2 sekuntia enää otteluaikaa jäljellä. Ja Ruotsi on päässyt jo 4-4 tasalukemiin. Ja ottaa Sundinin pois kentältä. Kyllä, Ruotsi ottaa Sundinin pois. Kyllä tämä on kauheaa katsottavaa. Nyt kentällä ei ole enää yhtään ruotsalaispelaajaa. Joten leijonat joutuvat taistelemaan ottelun viimeiset 2 sekuntia aivan yksinään. Kestäkää, pojat! Ja kiekko putoaa jäähän ja siellä se on. Kiekko on Suomen maalissa, ei ole totta, kyllä se on. Siellä, siinä se näkyy kuvissa, hölmistyneen Ketterin selän takana. Voi tätä murheen kryyniä, kyllä näistä kryyneistä tulee katkera keitos. Kyllä se näin on, että näinkö tässä taas kävi. Miten kiekko on joutunut Suomen maaliin? Sitä ei täällä hallissa tunnu tietävän meistä kukaan. Ilme, juu kyllä, nyt siellä katsotaan parhaillaan videolta tuota
tilannetta ja no ei se selviä siitäkään. Ei selviä videonauhaltakaan, miten kiekko on päättynyt Suomen maaliin, mutta tosiasia on se, että maalit lasketaan ja siellä se on. Kiekko on Suomen maalissa ja Ruotsi finaaliin. Päätän täältä itkuisiin tunnelmiin.